Jahas, nyt tuli nälkä. Nyt on tehtävä pyttipannuun välillä. Olisiko pyttipannu hyvä? Tästä se lähtee. Perunat tehdään paistinpannulla ja makkarat tehdään tuossa Airfyrerissä. Tulee parempaa, kun pistää noin Airfyreriin. Sitten laitetaan vähän chiliä ja valkosipulia meidän mukaan joukkoon. Tulee hyvää makua. Hei! Meinaa vähän chili käydä kurkkuun. Kaasunaari pitäis olla. Sitten vähän munaa tänne joukkoon. Pari munaa. Noin, siinä on maggara. Maggara. Jaha, ei muuta kuin tehdään annos. Annoksen tekoon. Joo, jaksaiskohan tällä eteenpäin. Siinä on jotain, olisiko jotain punakaalia vai mitä toi on. Ja yksi porkkana ja täytyyhän rehujakin olla. Sitten laitetaan vähän veiliksin valkosipulikastiketta tähän salaatin päälle. Noin. Ei muuta kuin nauttimaan. Eiköhän tällä taas 2 tuntia nälkä siirry.